Metsässä on elinvoimaa, hyvinvointia. Suomalaisen sielu on metsässä. Mutta myös metsän kestävä käyttö on tärkeää. Se on tärkeää meidän itäsuomalaisten kannalta ja se on tärkeää Suomen viennin kannalta. Metsän omistamiseen kuuluu luontevasti ylisukupolvisuus. Se tarkoittaa sitä, että jätetään metsä paremmassa kunnossa jatkajalle kuin mitä se itse saatiin. Metsä on minulle tärkeä virkistäytymispaikka. Se on minulle harrastuspaikka. Se on myös yksi tärkeä osa mun elinkeinoani.